Jälleen kerran. Joskus mun pitäisi antaa sun aloittaa. Ihan vaan nähdäkseni, mitä sä keksisit. No todennäköisesti se vaan silleen, että mä huudan jotain. No niin, nyt mennään. Joo, ei kovin erilaiset, mitä mäkin sanon. Eli toi jätkä tulee perään. Miks sä mut tapella niin vastaan? Sä vaan kasvatat mahdollisuutta justiinsa, että saat damagea. Joo, pieni handicap kato. Tappelu alku on aina kiva. Pieni handicap. No, yksi estus. Loistavaa. Joo. Jos mä olisin rullannut sinne, mä olisin loistavaa. Mene. Ihan vaan viittulaisin sitä. Missä sielut? Tota mä en niinku ikinä pysty väistämään taitaa tulevaa, koska se vaan tulee sieltä. Combo Wombo, sä kierit! No mut mihin aikaan? Tää ei niinku kauhean hyvin ne äänet niinku... Mä ensinnäkin sä annat sille aikaa tehdä sen loitsuja, mikä on virhe numero 1. Voiks toi... Miten pitkään toi... Mä en tiedä. Sun on yksi estosi jäljellä. Mitä odottaa, että se menee loppuun vaan? Mä kyllä sen voi huijata, se on aika hidas. Yksi estosi! Tää on se handicap, mistä sä puhuit vai mitä? Joo. No siis... Alun perin. Ja mutta... Tämä ainakin tuntuu huomattavasti helpomman loppuun lopuksi kuin... Allos. Jopa vortti. Mihin suuntaan nyt? Kaikkiin suuntiin paitsi semmoista. Okei. Okay. Ajaa, okei. Okay. Mitä? Sehän on vaan päätti, että niinku ei. Onko tarkoittaa noin kristallit kaikkialla, missä se ei ole? Ei. Koska se nyt tuli tuonne, missä oli kristallit. Joo. Ah, nyt tuli kloone. Joo. Viimeinen estusi. Ja musiikki. Mikä pointti näillä kristalleilla on? Mä minä se. Siellä on se. Noni. Joo. Emmeri? Oikeesti? No siis, nolla estusta. Aiemmin oli ollut hyvä käyttää Emberi, se oli lähes kuollut. Mutta kun mä en muista, että oliko se siellä pikavalinnassa, niin... Mä en halua ottaa sitä riskiä siinä tapauksessa. Joo, no, hyvästi Emberi. No. Se on. Hui! Aista nyt. Mä oon päälle, väistöliike. Oh, missä tekee? Vai niin se pakenee. No todennäköisesti, kun mä kuulee tähän taas. Sulla on mahdollisuus. Anteeksi. No siis... Minulla on vielä aiempi, että on. Saa. Tää tulee vaan niin paljon paskaan avalle. Tavaan aikaan. Kierit vaan. Kaikkialle. Yhdestä suunnasta, kun mä oon siellä nurkassa. Se näyttää vavan, mutta kun se käytännössä vaan... Se menee sinne, missä sä olit, kun se ampui sen. Sen takia just joku velhos on niin... Oh, mutta en tiedä, ketkä haluaisin. Velhos on aika helppo tapella vastaan, koska se vaan menee sinne, missä sä olit. Siinä ei oo mitään... Siinä voi mitenkään... saada sitä seuraamaan sua. Otetaan muuten varmaan noin emberit pois tosta. Miten meistä? Ensimmäinen juttu, kun me tehdään parantaa. Emberi! Nyt sulla on pommeja siinä. Jep. Hui! Perhana istuu sun siellä. Aavena. Olis istuu sun siellä. No. Kimpuuu! Mistä?
ainakin se ei tule niin nopein takaisin. Se katoo silloin, kun se näkee katoa itse. Eikä se tule niin nopeasti takaisin, hetkinen vaan. Elkää välittäkö tausta metelistä. Tulen selkkari eteen. Tähän asti ei vahinkoa huomioon että ne ei. Ihan kiva. Ihan kivasti. Toisaalta tää on se helpoin koti. Niin. Noin sitä pitää. Noin sitä pitää. Klings. Mikä tonne? Mikä pointti? Nyt alkaa toi jo. Okei. Ilmaisia iskuja. Okei. Kaksi ilmaista. No. On se vähän altapuolensa. Eikä se ole täällä. Ah, se oli siinä. That's fine! Varo, väistä! Okei, ja toisaalta myös, koska tuolla nyt menettiin. Sieltä on siinä. Mikä noiden kristallien pointti on? Täällä joku. Ei ollut se. Close enough. Juu! Ai! Oho, yhdestä iskusta. Juokset vaan sen luokse ja lämäytät! Se olis täällä. Olisko? Jotain? Ei ole. Oli! Noniin! Tää on just tätä. Kyllä se vanha tuli takas sieltä. Jee! Tää olis meni neljällä. Se on pelien tilillä. Parempi ei ennätys ikään kuin. Ois vaan menee kalla. No. Ja sitten vasenta vai oikeeta? Ensinnäkin otetaan estus takas. Melo, joo totta mulle. 20 tonnia. Itse haetaan 3 jo. Kai? Joo, otetaan 6 tonnia. No. Yksi leveli. Ai oi. Alex Shrine! Joo. Tässä välissä just tätä harjoitella mun jotain ääniä, jos tietysti tää mitä. Näitä ei tarvii koskaan. Tuommosia. Eva. Heretics. Mun purkko ei kyllä ehkä voi hyvin. Eikä tule. Ei tule samalla tasolla kimeätä ääntä. Would you wish to join me in the other room? But we were already in the same one. Why would I need to go to another? Back to back here! Pop, Ammatti! Tätä ongelmaa ei olisi ollut, että tätä tarttis pitää näin hemmetin kovalla, tätä mikkiä. Että se nappais meidän äänet. Ootsä tehnyt juttuja? No, lähinnä vaan menin kaupasta pois ja tähän levalappaamaan. Joten, joo mä en oo kattonut yhtään mitä sä oot tehnyt, joten oletat, että sun menee hyvin. No, todennäköisesti mä oon ihan pihalla näistä tateista, että miten niitä pitäis laittaa. Ja sit kaikki, Helttiä, kaikki stamina. Expertit on silleen, että ei näin, ei tähän nyt juuri tähän vaan. Tää laittaa yksi tähän ja kaksi toiseen. Meillä on kaksi suuntaa. Tässä on kaksi katedraali, tässä suoraan. Katedraali vai metsä? Me voitais me... Kahtetaali. Okei, okay, mä olin just sanonut, että katedraali käytännössä on teknisesti ottaen umpikuja, mutta se on hyvin pitkä tie sinne umpikujaan. Et käytännössä voit niinku mennä katedraalin loppuun ja sitten ne käytännössä sanoo, että okei, sun pitää mennä hoita, sun pitää mennä farroniin. Hmm.
Kiitos kun kävit täällä, mutta paino vittuun. Joo. Vähän kaikki tässä pelissä sanoo paino vittuun. Jatkuvasti. No, tämmöisessä maailmassa kukaan nyt haluaisi mitään seuraa, kaikki ihan peiräseestä muutenkin. Niin. Kun se seura tunnetusti on myöskin peiräseestä, koska kaikki yrittää tappaa toisiaan. Paitsi ne, jotka ei. Niin. Enemmänkin kaikki on sua vastaan. Koska ne haluaa olla yksin. Joo, mutta kun ne on seurassa, ne ei vaan halua, kuka, ne ei vaan halua sun seuraa. Kas vain. Vanhat ystävät. Mietinkin, et huomat sen. Kato, että oliko... Ei mennyt, ei mennyt yhdellä. Ei ihan. Aa, tuolla pystyy leveloppaa tätä asetta. Twinkling titanite. Putositko alas? Joo, idiootti koitti. Mitäs sieltä näyttää? Se rotko. No, epäili. Vitsi meni. Miltä se näyttää? Jep, kiviä. Mä en sanoisi, että kovin suuret selviämismahdollisuudet. Tää valistuu paikalla. Hassu. Ah, toinen twinkling. Titaniitti. Twinkle, twinkle little titanite. Valhetta! Mites ne muut? Range. Ah, se tarkoittaa noita. Noita vastaan sä et ois tapellut vai? Sä oot vältellyt niitä tahallas. Yleensä koittanut vältellä, mut aina välillä sit päättänyt, että nyt turmaa vetoa. Aa, tällä voi ottaa ton. Hyökätä tuon kimppuun. Mä oon tietysti nyt vaan niinku. Hei. Oh, niin toi toinen. Mikä se olikaan peli, mitä nää muistutti noin äänet? Mä puhuin siitä aiemmin. Aa, joo, nyt muista, se oli jossain Crash-pelissä. Se olisi joku jotenkin Mind Over Mutants, Pleikka kakkosella. Siinä oli se... Miksi tää potkasi? Mä painoin siitä. Oh! Okei, pudotus, se ei ollut kovin suuri. Pitkä juoksumatka. Pitkä? Se on aivan sun takana. No, mut siis se joku tietää. Aa, mennään, ei. Oh! Puske! Iske! Mästä. Ei. Kelpusku! Sitten siinä on se perana. Se on aina kaksi. Sä voit parantaa sen. No niin, mutta kun... No yleensä vetää tommosia pieniä komboja tossa noin, niin... Se nyt rupes vähän väsyttää. Tänä ottaa torkut. Mitäs kun mä pääsen tän lohkaren kohdalla, niin toi varmaan juoksee tuolta luopäin. Missä ne sielut? Sait sä ne sielut? En mä kuollu mihinkään. Tarkoitin, että saatko se sieltä tolkkaan? Kyllä, oh. Siitä tuli. Se on kuin minioni. Whee! Okei! Okay. Ja sit se kuoli. Ei. Se on niinku silleen, että... Nyt sun pitää poika tehdä läksyä tuolle. Mun peli keskeen. Sä voit vetää backstabin. Sun pitää mennä aivan likelle sitä, mutta älä kuitenkaan koske siihen. Hui! Hai! Siinä on kyllä hieno fancy hattu. Ai! Ei auttanut. Fashion Souls ei auta. Killing Souls. Ah, ei noin! Ai. Nyt meni kyllä ihan päin pyllyä. Kieltämään. Se on... Se kantaa pitkään. Se on R1-sestä, mistä tehdään semmonen erikoistapa. Tuo on kyllä jännä. Have some Jesus! Learn! Siinä on oikeastaan berserkis. Okei, perustuukohan tää siihen muuten? Nyt kun mä mietin. Toi nainen on erittäin samanlainen hahmo kuin yksi hahmo berserkissä. Onks mitään itemeit siellä? Enempää? Sä et kattonut yhtään ympärillesi. Okei. Silloin niinku se on myöskin tommonen justiinsa uskonnollinen henki. Se on kyllä mies. Sillä on samanlainen hattu, vähän samankaltainen ulkonäkö, justiinsa iso kuin mikä. Se justiinsa... Se on uskonnollinen. Niin se otti sen kirjansa niinku sen niiden vastineen raamatusta. Duohead. Ja se iski sen miehen pään ja se murskasi sen kallon. Se otti sen kirjan, mikä on ilmeisesti niin raskas, että se murskas toisen ihmisen kallon aivan lituskaksi sille. Keltaiset sivut. 5/5 vitsi, ihan oikeasti.
Mua ei vaan naurattanut niinkään paljon, mutta hei, toi oli ihan oikeesti hyvä. Arvostan, mutta en naura. Niin. Tää vie. Tää vie jonnekin. Tää on... Tää vie jonnekin. Loppa. Aha, onko tämä... Vai viekö tää vaan... Aa, mä en tiedä, mihin tää vie. Okay. Mä en tiedä. Mä en muista. Aa, Vena, ehkä mä muistan. Täällä on joku itemi kautta. Joo. Tää on se paikka. Tämä on paikka, mihin Andri tulee. Aa, tää saattais jopa olla vähän parempikin jopa. Voiko olla? Mutta Good Lordi nousu vähän weight ratio meni siinä myöskin. Jos on näin. Sit se ei niin paljon kuin nyt. Toki me voidaan, kannattaa myös varmaan kasvattaa meidän vitalitia. Niin se varmaan... Niin, se varmaan auttaisi. Eli mitä olisi varmaan tätä kautta takas, koska se on se miksi? Kuoppa. Miksi se pääsee? No siis sehän kapusit tuota jyrkennettä pitkin, sä olet pudottautu se... minä hetkenä vaan. Mut niinku... Mihin tästä pudottautuisi? Kun tähän on tämmönen, se tossa on tässä. No. No. Tästä. No joo. Siinähän se! Bloodborne-tyyppi. Kun se on duo, niin missä se toinen kaveri oli sitten? Bloodborne-tyyppi. Et nyt rupee heittää tommosia. Kilpi hei! Kuules nyt! Mitenkään se miakkais toimii sun kilpeen? Ei. Ei. No! Jumala, mitä? No. En ole kilpeä käytänyt paljon en. Kimppuun! Mitä sä teet? Sit tulee blanki juttu, vaikka se ei... Okei. Teppo! No en minä näistä tiedä. Mä en käytä kilpeyksiä paljon, niin... Mä olen näistä vähän pihalla, tiedätkö? Niin, mut kun sä et oo lyönyt sitä kuin yhden kerran! No. Sitä mä enemmänkin olin. No, aina kun mä lyön, niin se lyö takassa yhtä. Joo, mutta... No, joo, lyöt kauempaa. Miten voi, kun se on tuo iholla kiinni? No, sä odotat. Ennakoit. Miten kauan? Mitä odottaa, kun se vaan... No ei kauan. Se oli se mun ainoa ongelma, kun sä vaan annat sen lyödä sua, mutta sä et lyö sitä. Niinku toi oli ennakointia. Oli hyvä ennakointi. Tämä ei ole kovin vahva tyyppi. No jos se puukkoa käyttelee, niin todennäköisesti se ei ihan hirveetä massiivista läiskää tee heti. Sä vaan isket henkiä. No, koska se on älyttömän nopea kaveri. No, sä stankerat sen. Liru sitten. Sulla on tässä se... Sulla on etu. Sulla on raskaammat hamat. Oho! Toka kerta jo! No joo. Siis tää on kirjaimellisesti bonfiren vieressä, sekin no, on vielä... En ole täysin tietoinen näistä mekaanikoista, että niinku just toi toiminto aiheuttaa tuon asian. No se meni, sun meni sun stamina. Se iski kovaa tarpeeksi sun kilpeen, joten sun kilpeen sivuun, joten se pystyi vetämään sen pikku puuduksen. Se on kyllä vielä kusista, niin kun, se ei ole erityisen vahva no, muutenkaan. Ne. Sitten se vielä kirjaimellisesti on bonfiren ihan vieressä. Nopeet kaverit ei ole niin kuin paras asia. Me ei olla vieläkään muuten haastettu sitä perhänän katanajätkää. Niin, koska me ei ole jaksettu ostaa sille avainta. Ei, kun se siis se vartioi sitä ovea, me voitais mennä listimään sen. Mennä takaisin niin kuin... päin. Sä et ottanut itse. Mitä itse? Mistä se jätkä tuli? No, en oikeastaan tiedä, koska me käytiin tuolla heti. Se ilmestyi tähän näin. Ei kyllä ole. No jo teknisesti ottaen. No niin, toi on hyvä. Me saadaan lisää kamaa kauppaa. Where do you? Siinä key items. Siellä. Niissä on jotain tarinaa jokaisessa tuhkassa. En tiedä mitä tarkkaan ottaen. Juu, duo.
Se on kyllä hyvin oudosti järjestelty alue. Buu. Kuoli tolle. Aa, shield breaki. Se oli tuolla. Jahas. Jahas. Katsotaan mitä aiot tehdä. No jaa! Ota mä en ota. Tapahtumaan. Noin, mäiskintää! No, mä pelkään sen niinku vaan... Sitäkin ei yhtäkkiä ihan hajoo, kun aina iso minuutus, sillä hajoo se suoraan. Ai, tää on iso. Treidataan vähän. Treidataan, mikä ei sen eduksi. Niin. Harvoin treidit on eduksi. Se on outoa. Nää ei oo kummoisen vahvoja kavereita. Niin. Enää. Spidersin. Varastaa vaan mun kaikki vitsit. No. Kuva nyt ei ois tosta lähtenyt heti vääntämään Spidermania. Jos haluisi vitsiin vääntää. Joku, jolla on, jolla on jonkinlaista kunnioitusta itseään kohtaan ja muita ihmisiä. Jos haluaisi vääntää rauhoitumista. Messu sentään. Lorea! Siinä on nuolia. Täällä ammutaan nuolia. Ei mä en tiedä miten... Ei varmaan vahingossa puhuttu tai jotain. Mä en tiedä mitä ne tarkoittaa. Ehkä ne on käyttänyt noita epäkuolleita koiria niinku ampumaharjoituksena. Se oli tossa se koira. Siinä oli toinen koira. Aios varmaan juoksi. Ei juokse niin hirveänä on. Tää on tyylikäs. Uhuhuu! Mä teidän pikkuprojekta. Toimijakin antoi anteeksi sun pikku probleemat sen ekan tyyppi kanssa. Se yritti väistää toi koira. Tää olisi ollut vaihtoehtoinen tie vaan mennä justiinsä sen nuolijätten kimppuun. No. Tyylipisteitä koiralle! Se harjoitteli tota varten varmaan. Siksi se olisi. Harjoitteleeko koirat kummemmin? Harjoitteleeko eläimet kummemmin? Jaa. Niinku ne oppii, kun ne oppii toki kun ne tekee jotain, mutta... Niinku, mitkä eläimet muka aktiivisesti harjoittelee jotain? Niinku me voidaan sanoa esimerkiksi, että jotkut... Kaksi ihmistä voi harjoitella taistelemista keskenään, mutta sitten jotkut eläimet ei harjoittele sellaista. Ne enemmänkin ne alkaa leikistä ja sitten ne oppii leikin kautta ihan itsekseen. Nyt ollaan täällä, mitä me puhuttiin joitakin jaksoja sitten. Räjähtää purut. Kamikatse-ihmisiä. Pelin rakentamisjuttuja, me nähdään miten se tyyppi, me nähdään miten se jo kaukaa miten toi tyyppi tulee, miten se hitaasti kävelee, mikä jo sinänsä luo uhkan tunnetta. Syvän katedraali. Enemmänkin. No joo. Jos me lähdetään niinku... Sanasta niinku katsomaan näitä, niin se voisi olla. Could this be a ladder? No, that's a well, my son. Toinen sun... No okei, okay, voit saada näinkin listaa. Ei kestä kauaa. Mä olisin varmaan voinut senkin blokata, mutta no jaa. Nonni. Ja tää on isolla helalla. Eli... Kirkkoon vaan. Ah niin, tämä kirkko. Try bonfire. No, mikspä ei. Miksei? Kukapa nyt ei haluaisi kentä bonfirea kokeilla. Mietin, että ei, mut kun toi kerran tyyppi ehdotti, kai sitä on pakko suostua. DLC-kamaa. Jep. Siellä niin. Siinä on DLC-kamaa. Merciful goddess, mother of the forlorn, who have no place to call their own. Please bear witness to our result fire for Ariander and the ash. To kindle flame. Katsotaan niitä viestejä sen ympärillä. Onko valmiin sitten? Something.
Okei. Okay. Ah. Tule, tule. Mitä voi tapahtua? Time for bloody expensive. Laitetaan hemmetti tolle fine. Laitetaan fine. Voidaanko me? Ai niin, meillä on offline. Voidaanko laittaa fine. Good. Applaud. Toi oli hyvä. Voidaan toki jutella sinne myös. Tuleeks me silloin, vaan onks sun DLC? On, sen takia se on täällä. Sit mä koska DLC sen DLC-alueeseen, mihin mä en taida olla kauhean valmis. Kyllä se siitä. Mitä mä oon kuullut, se DLC on suhteellisen hankala näin aikaisin. Kyllä se siitä. Jos mä olin kuitenkin vähän muualla käyneen siitä. Okei, anna mä sanon näin. Sä helvetti menet ja puhut sille, se on käsky. You've the same scent. Sitä on tehty paljon raiskausvitsiä. No, pettivitsiä. You must be alttaripoikahan se siinä. An action. Oh, you don't. Oh. Sä skippaat paljon dialogia. Oh. Mä tulen nopeasti. Pitää arvostaa ääninäyttelyä. No siis, siinä ääninäyttely on suurin osin, että hitaasti puhutaan. Lisätään väliin semmonen satunainen naurahdus tai äänähdys. Mä en kiellä, mutta mä en myöskään hyödä. If you truly are ash, then it must be fire that you seek. Jos mä oon tuhka, niin mä oon kyllä jo loppuun palannut kyllä. Me ollaan tulessa nytkin. No. Oikeastaan me kidutaan enemmänkin. No joo. Onko se termi kuin hiili? Mitä se sanotaan, kun on hiili? Mitäkö olisi käynyt, me oltaisiin kieltäydytty? Nyt on sille, että joulupukki. Aina tää vasta onkin muuten tonttu. Tonttu. Just a moment then. The painting of Ariandel. Well, rotted scrap of it that is. Take it. Touch it. Luotettavaa. Mitenkäs sä ite ei tuu sit imastuksi? Mitä pitää tehdä, ettei tule imastuksi? Joo, varmaan samalla tapaa kuin sähköpäässä siellä on varmaan tullut semmoset kumihanskat. En oikeastaan vielä ostanut sitä uutta DLC:tä missä, mikä jatkuu tästä. Vähän niinku jatkuu tästä. Mun pitäis. Rengaskaupunki? Kyllä. Rengastettu kaupunki? Eikö se ole Ringed City? No joo. Sormustettu. Joo, totta, se olisi varmaan. Sekin voi olla muuta jo. Mä luulen, että kyllä mäkin renkaista. Mä tulisi mieleen, että siellä olisi hirveästi sormuksia ja renkaita. Ei tarvitse iskeä. Täältä on käytännössä kotosin. Joo. Have you just arrived? En. How very unusual. Just how long has it been? Rejoice, my new friend. For this is a true haven of the forlorn. The kind naama ei anna vaikutelmaa noin hienostuneesta äänestä. Quick. Go along. Taida siitä, että se puhuisi jollain tavalla, kun se on leuka koko ajan vähän niin kuin aamulla, kun kaikki muut hahmot tähän asti on joku naama piilossa. Tässä messageissa on. Aika julmaa. Mulla ovat jotkut kyllä päättänyt, että tämä oli hyvä viesti. Toi kai parantaa jäätymistä. Hilve. You were your enemy. Jaa, miten kaukana? Jaa, bonfire, me voidaan palata takaisin. Toi on pelin, niin toi on ihan pelin. You required ahead. Silleen ikään kuin tässä olisi muuta suuntaa mihin mennä, niin I am required to go that way. Tämä on kyllä ihan nätti paikka. No, se on mukava vaihtelu sinänsä.
näihin muihin aika saman oloisiin paikoihin. Minne sä oot matkalla näköjään takaisin? Cleansing Chapel, eiks vaan? Oho! Me mentiin kyllä aika hyvän aikaa jo. Mitä meillä saavutettiin tässä? Me päästiin katedraaliin. Saatiin se Crystal Sage. Joo, totta. Heti alkuun. Sitten melkein kustiin huolella pikkupuukkokaveriin. Me? Sinun pelisi. Minun kokemus. Se on jaettu. Se on jaettu kokemus. Me elämme nyt kommunismissa, se kaikki on meidän. Me ollaan symbioosissa. Älä tukehdu siihen juomaan. Älä sotke mun sänky. Meidän. No niin. En minä. No, siinä kai se sitten. Tällä kertaa joo. Eteenpäin ollaan menossa kuitenkin. Niin.